ja Hanssi. Se olisi taas se hetki vuodesta, että pitäisi käyttää tätä leimalla ja ruveta kahtelemaan vähän, että toimiiko se. Tämmönen rötöläjä tämä on. Ryyppy päälle, kun jaksis vetää sitä tuosta. Oi, tuolla on ryyppy. Starttaako tässä vähän? Startti on semmonen. Vaihan startin tähän, mutta solenoidi ei oikein vedä se ihan loppuun asti, niin se ei lähde pyörittämään sitä. Joutuu naksuttelemaan monesti. Nytpä ei tarvinnut. Nyt. No. Lähtipäs. Bensa on täynnä. Katsotaanpas valoja ja enistää, miten sillä näyttää. Joku tuikku palla. Rekisterikilven valot pallaa ja sekin palaa. Kyllä sillä joku tuikku. Alko se parakki tuolla pallolla? Paljon on leimoja. Kaikkia ei oo. Annapas tuosta pitkät valot vielä. Kyllä vain. Mahtavuutta. Tää jarrut ja pelikut kahtoo sitten. Sitten kun on apukaveri minulle, niin rele ainakin naps. Pyyhkiä. Oho. Voi voi. Siellä voi ottaa letku. Tää on joku jatkos tuossa letkussa. Tuo pitää korjata. Jotain tekemistä löytyy ainakin. Käypäpä pikku kierros. Oho, riikkari vain huuttaa. Näytähän tämän kattoverhoilu. Uusin silloin kun tätä vähän laittelin. On minulla varmaan, olisikohan se ollut 11 vuotta 10, kun minä tämän ostin. Ehkä se oli 11. Kyllähän se näkyisi papereista. Silloin vähän aikaa sitä peijasi, että yksi kesä sitä laittelin. Maalasi ympäriinsä ja sisustat laittoin. Nythän tähän on jo aikoin saatu oikeastaan tämmöstä säilyntäkolohua tullut vähän ympäriinsä, niin alkaisi jo olla kohta taas uudelleen pintaremontin aika. Jarrutkin otti jonnekin. Sitä käy kahtomassa, että vähän ryyppyä jo pienemmälle. Ottaako tässä mikki? Täällä on mitään jälkeen. Missä minä jarrun? Siellä.
Ei teille kameralle näkyy. Tuossa on jarrutuksen loppu. Täällä on samalla lailla. Kyllä näyttäisi tänne jollain lailla ainakin on. Kai siinä kun vähän ajellaan, niin tietää, että isompaa silmään ja menoksi. Uskaltaiskohan tässä käsjarrua vai? Vähän kolokatta. Jotain soikeutta siellä on. Tässä on, mutta tuossa ei oo käsjarru ottanut toiselta puolta. Toisen puolen käsijarrua pitää vähän hiiplata. Sehän on nopea käyttää. Käyttää vietissä auki. Veit valuu kiinni. Näppärä pikku vekotihan tämmönen olisi kaupungissa pyöritellä. Tätähän ei nyt tarvii enää, se on jo sen verran vanha, niin tarvii joka vuosi edes käyttää katastuksessa 2 vuoden välein. Ja viime vuonna kun toisessa kerralla kun katastuksessa oli menossa, niin kas kumma, vesipumpun laakeri räjähti tästä ja sitten kytki on ollut kanssa huono, mulla oli sitten ostettu jo uusi kytkinlevy ja sitten laittoin kaikki kerralla siihen. Vesipumpu jo otin irti ja viskasin jo romulaatikkoon ja rupesin uutta etsimään. Eihän sitä perkele löytynä mistä. Että puustota sen viiattiin, ois vaikka kuinka paljon ollut vesipumpuja. Tähän ei ollut samanlaista käypästä ollenkaan. No ei se aattana kun romukopasta kaipaa se vanha vesipumppuja. Ruveta purkamaan ja ehtiä laakerit ja tiivisteet siihen. No sehän ei ollut kallis remontti. Kuopion laakerista ja Roppulalta kohan minä kävin siihen osia, kun ei yhdestä ei löytynyt kaikkia. Niin, sen sain sitten kuntoon siitä. Näillä mennään. Missä poika pitää oikeastaan ihan, se on varmaan ensimmäinen. Se kuitenkin katastusmies niin kokeillaan vähän missä poikkoa siitä. Haluaa kaiken maailman nappuloita painella. Se vähän ilkeä, jos jalat kastaa. Mäkin vietti on jo monenlaisessa rytäkästä ollut tässä minun aikana. Yksi myrsky oli, niin se trampoliini jo kulki tämä ylite ja ei tullut kuin pieniä nuormuja vaan ja anteni oikeastaan vääntyi tuo, niin se oli niinku pahin, että se vääntyi tuon korin myöttäisesti kokonaan. Sitten kerran niin tuolla naveta yli sillä tämä oli säilynnässä, niin sitten ihan ylimmälle osalle moottoripyöriä rupesi puskemaan talaviteloille, niin perkele se tulikin sieltä pakilla takaisin, en saanut ylös asti ajettua, niin eikö se suoraan tonne kylkeen sattunut. Pian kahto sen jälkeen vähän on vieläkin korjaa. Mutta niin
Kaikenlaista rutakkohan se sattuu tämän kanssa. Kaikenlaista vaarujohdosta tulee tämmösen kanssa. Eipä sille mitään maa. Mä tähän vielä vähän pyöriä. Lattaa tuu akku. Katsotaan näitä vaurioita. Niin ja yksi vuosi niin poika alkoi opetella mönkiellä ajoa. Niin sikälätti tuohon takakulmaan. Ja se oli varmaan se ensimmäinen rytäkkä mikä oli. Silloin meni aika läjään tuo takareuna tästä, niin se oli sisässä ja sitä jonkun verran sitä oijoa ja sitten pakkelilla korjali, niin nyt on perkele, niin se pakkeli ruvena ja maalikukruilemaan. Tuossa on varmaan ihan ensimmäinen mikä pitäisi korjata sitä. Tehomylly siellä on. Likana. Tänne tuli sitten se kun moottoripyörä kollautin, niin nämä rokamat. Niille en oo tehnyt kun pikkusen laittoon paikkamuolia vielä mistä lohkis muolimmat. Semmoista. Tuo tuli siitä kun se rampoliini rymys sitä ylite ja samaten tuohon tuli pikku lomma ja tuo. Armiissa, jos olisi uudempi aato ollut, niin se olisi ihan paskana ollut joka paikka. Tämä antenni oli sitten, niin kun se oli ihan vientynyt tänne näitä muotoja myöten, että se oli tieltä ollut omituisesti antana jälkeen. Ja tuohon oli se rampoliini niin tällä puolella osunut. Ja korepelttiin vetänyt vähän ruomua. Ei mennyt kotivakuutuksen piikkiin, että olisi pitänyt kasko olla. Mutta eipähän se joskus sitten, kun innostuu ja aikoo, niin maalaillaan uudelleen. Tuossa sitä olisi tuo keula merkkihän tästä puuttuu se Fiatin semmonen suora juttu, että jos jollain löytyisi semmonen vaikka jokkisaatosta mikä on purkanneet tai muuten niin mitä tahansa osia on 850 Fiatin. Kannattaa vinkata, niin voitais kokeilla kauppoja hierosta. Vanhaan sitä jotta osaa mennä. Parempi olisi vaikka toinen aato olla varaosiin. Sillä ruvetaanpa tutkimaan sitä vuotojuttua.